voidaan olla niinku ystäviä. Me voidaan tehdä esimerkiksi juttuja yhdessä. Ystäviä. Jos sä voit harrastaa seksiä kenen tahansa kanssa, joka sä oot just tavannut netissä, niin minkä takia et mun kanssa? Anteeksi nyt vaan, mut musta tuntuu, että teistä ei lähde nyt sitä juttua, että olette jotenkin tunne lukossa. Myöntäkää se. Mulle on annettu kaksi vaihtoehtoa. Joko tää vitun yksipuolinen rakkaus, joka on helvetin raskasta ja tylsää. Taikka sitten vaihtoehto, että me voidaan alkaa teeskennellä tunteita ja muuttaa siihen helvetin rivitaloon. Elina, mulle toi Ari on, tiedätkö, sellainen luihu ristilukki. Tää nyt tuntuu ehkä vähän pahalta, mitä mä sanon sulle, mutta ei toi ole rakkautta, kun sulla on joku vammaus.